toisena sitten tämä oppilashuoltolaki, niin kyllä ne on semmoisia kuntien peruspalveluita, jotka täytyy hyväksyä. Eli jos palataan vielä siihen 90-luvun lamaan, niin ehkä kaikkein niin kuin näkyvin semmoinen, mikä ei ole vielä palannut entiselle tasolle, tai millään tavalla niin kuin lamaa edeltävälle tasolle, on just niin kuin kouluissa esimerkiksi kouluterveydenhoitajan ja koululääkärin palvelut, puhumattakaan koulupsykologista ja koulukuraattoreista. Eli silloin 90-luvun lama-aikana tehtiin hyvin semmoisia lyhytnäköisiä leikkauksia. Otettiin, mä en kohta varmaan kuule, mitä täällä on, mutta tehtiin niin kuin monessa puolella Suomea se, että otettiin pois kouluterveydenhoitajat ja lapsi voi mennä läpi koko koulun ajan niin, ettei kertaakaan tavannut esimerkiksi koululääkäriä. Ja nyt tämä uusi laki, joka on eduskunnan käsittelyssä ja siellä on nimenomaan tämä oppilashuolto, sen niin kuin parantaminen, niin se nyt sitten vihdoin korjaisi tämän sieltä 90-luvun alkupuolesta välissä tehdyt virheet ja saataisiin niin kuin myös oppilashuolto tälle samalle tasolle, koska mehän ollaan nähty niitä ikäviä tapauksia, mitä käy, kun nuorten koululaisten mielenterveyspalveluihin tai koulukuraattoripalveluihin, kouluterveydenhoitajapalveluihin, kun niihin ei ole riittävästi resursseja ja niihin ei puututa, niin silloin tietysti se nuori voi huomioida ja ne räikeimmät kamalimmat esimerkiksi, kun on ollut näitä kouluampumisia ja koulupuutuksia ja toivottavasti nyt saadaan tämä asia kuntoon. Eli se, mitä vasemmistoliitto siellä hallituksessa on saanut aikaiseksi, on just se, että ollaan vahdittu, ettei uusita niin 90-luvulla tehtyjä virheitä, jolloin niin kuin tavallisten ihmisten arkipäivää lähdettiin heikentämään. Ja tähän asti se on ollut. No nyt tilanne on niin kuin entistä haastavampi, koska tuon elokuun budjettiriihen yhteydessä tehtiin näitä rakenneratkaisuja. Ja siellä on yhtenä kohtana kuntien palveluiden läpikäyminen. Jos kaikki menee hyvin, se voi tarkoittaa sitä, että kunnista poistetaan turhaa byrokratiaa. Esimerkiksi voidaan karsia hallinnollisia tehtäviä, jos mahdollista, mutta säilytetään se palvelutaso silti riittävän korkeana, eikä näistä uusistakaan velvoitteista lähdetä tinkimään. No pahimmillaan se tietenkin voi tarkoittaa sitä, että kuntien palveluista lähdetään tinkimään. Eli tehdään ratkaisuja, jotka johtaa siihen, että nämä just niin kuin lapsiin ja vanhuksiin ja sairaisiin kohdistuvat palvelut heikkenee. Ja se on semmoinen asia, mikä mun mielestä on nimenomaan meidän vasemmistolaisista vahdittava, että näin ei käy. Ja tavallaan tämä myös liittyy siihen sote-ratkaisuun ja näihin kuntien rakenteisiin. Mun mielestä liian vähälle huomiolle on jäänyt se, että minkä takia ylipäätänsä tehdään tällaisia niin kuin sote-aluepohdintoja ja tehdään niin kuin kuntarakennepohdintoja. Niin se tärkein syy tai se ainoa syy on siihen se, että voidaan taata, että joka puolilla Suomea kaikissa kunnissa pystytään takaamaan ihmisille ne kaikki peruspalvelut, mitä kunnan tehtävänä on järjestää. Ja aika usein niin tuolla eri puolilla törmää siihen, että ihmiset ennen kaikkea puhuu siitä, että me halutaan säilyttää ne meidän kunnan rajat, eikä me haluta valtaa niin olla naapurikunnan kanssa tekemisissä. Niin silloin mun mielestä pitäisi myös vastuullisen kuntapäättäjän miettiä sitä, että miltä se asia näyttää niin kuin tavallisen kuntalaisen silmiin. Että voiko olla niin, että meidän naapurikunnassa niillä ei ole riittävästi resursseja järjestää esimerkiksi riittävän pieniä päiväkotiryhmiä tai ei ole mahdollisuus kunnolla hoitaa sitä uutta vanhuspalvelulakia. Ja silloin niin kun me katsottaisiin mieluummin koko alueen tilannetta, eikä niinkään pelkästään sitä oman kunnan tilannetta. Ja kun puhutaan semmoisesta kotiseuturakkaudesta, joka
joka niin kuin varmaan jokaisella on siihen omaan asuinpaikkaansa, niin mun mielestä se on kyllä enemmän sitä kotiseutua, eikä niinkään niitä hallinnollisia kuntarajoja. Mä voin esimerkiksi tuo Turun saaristosta kertoa, kun siellä yhdistyi, niin kun kunnan nimeksi tuli Parainen, ja siellä yhdistyi monta kuntaa. Siellä oli näitä pieniä saaristokuntia, joissa oli vähän asukkaita ja vaikeiden kulkuyhteyksien takia järjestää niitä palveluita. Ja siellä oli Imiöä ja Kemiöä ja Nauvoa ja Porkkoa. Ja siellä kans käytiin sitä perustelua, sanottiin, että miten sitten se meidän kunnan identiteetin käy. Ja nyt tuossa syksyllä kun kävin, niin edelleen kun sinne ajaa lautalta yli ja saapuu sinne, niin siellä lukee kyllä, ei siellä suinkaan lue siellä Imiöstä, että tervetuloa Paraisille, vaan kyllä siellä lukee, että tervetuloa Imiöön. Ja kyllä ne kaikki oli edelleen imiöläisiä, eikä kukaan puhunut siitä, että on paraislaisia. Se oli sen oman alueen asukkaita. Mutta ne hallinnolliset rajat on laitettu niin, että ihmisten palvelut pystytään paremmin järjestämään. Ja mun mielestä tämä on just niinku se niinku kaikkein tärkein asia. Ja se on tosi, kun käytiin Imiöllä, joo. Niin oliko siellä 250 asukkaita? Kyllä. Se oli silloin itsenäinen kunta. Kyllä. Ja Imiö on täällä ja Keski-Suomen lääni oli se Kiittipudas on sitten siellä, niin mitä yhteyttä niin on heillä ja kaikilla, mitä siellä välillä. Oletko, että 400? Mun mielestä siellä 400 asukkaita. Nyt on sitten tässä kunnassa. Mitähän siellä nyt oli, 20 000 asukasta. No, mutta kun siellä täytyy myös muistaa, että kun siellä on esimerkiksi, täälläkin on vettä, mutta täällä harvemmin on kuitenkin niin, että siellä veden takana asuu niin kuin ihmisiä, jotka täytyy niin kuin esimerkiksi kuljettaa kouluun. Siellä Vinjossakin aikaisemmin oli niin, että kuljetettiin niin kuin 11-vuotiaat muutti Turkuun niin kuin tämmöiseen asumaan internaattiin, kun ne kävivät yläastetta, kun se oli niin pieni kunta. Eli nyt ne on pystynyt kuitenkin sit järjestämään niitä koulukuljetuksia ja muuta vesittelyllä. Että kyllä sen on niinku paremmin. Lähinnä mä haluaisin puhata sitä, että ei se tarkoita, että se kunnan hallinnolliset rajat muuttuu. Ei tarkoita, että se oma niinku kylän henki mihinkään häviää, vaan kyllä ne on niinku niitä edelleen. Ja se, mikä sitten niille olisi yhteistä, mun mielestä kaikilla suomalaisilla on itse asiassa se, mikä meillä on perustuslakiinkin kirjoitettu, että kaikilla suomalaisilla pitää olla tasavertaiset mahdollisuudet saada palveluita ja päästä kouluun ja saada se terveydenhoito ja vanhustenhoito tarvittaessa, niin se on siinä yhteistä. Että pitäisi katsoa nyt kaikkia alueita niin, että onko se niin kuin, hoituuko tämä homma. Ja jossain se vaatii sen, että yhdistetään kuntia, toisaalla se vaatii toisen tyyppisiä ratkaisuja. Ja mun mielestä just nyt on se tilanne, että on lähdetty siitä, että jokaisella alueella itse pohditaan, että mikä on niin kuin paras tapa järjestää ne kuntalaisten palvelut. Ja sen takia aika usein mun mielestä törmään myös siihen, että niin, miten sitä nyt, jos se olisi rumasti kenestäkään, niin kuitenkin esimerkiksi kunnanjohtajat tai kunnan sihteerit, kunnan johtavat virkamiehet ja joskus myös kunnan valtuustojen puheenjohtajat, niin tuntuu, että he aika paljon enemmän ajattelevat sitä omaa asemaa, että se oma asema pitää saada säilymään ja ajattelevat vähemmän sitä, että niin kuin niiden ihmisten, niiden kuntalaisten palvelut turvataan. Ja mun mielestä sen takia just niin itse toivoisin, että me ainakin osattaisiin ajatella niin kuin niiden ihmisten kannalta, että miten niin kuin se palvelu järjestetään. Mutta tästä voidaan vielä keskustella varmaan lisää. Tämä on sellainen asia, joka on tulossa nyt marraskuussa päätökseen. Ja Vasemmistoliitto on tehnyt oikein sellaisen hyvin vahvan päätöksen siitä, että me katsotaan, miten tämä niinku ratkaisu kuntien palveluiden purkamisesta tai vähentämisestä toteutuu. Ja jos se toteutuu niin, että kuntalaisten ne peruspalvelut heikkenee, niin silloin mä luulen, että meillä on hyvin lähellä se tilanne, että me katsotaan, että me ei voida tämmöistä hallituksen päätöstä hyväksyä.
Ja sitten varmaan Katainen sen jälkeen sanoi,